Moi! Mun nimi on Johanna ja minä olen tuottaja, dokumentin juontaja ja käsikirjoittaja. Niille, ketkä ei vielä ihan tiedä, mistä tässä hommassa on kyse, niin avataan sen verran, että me ollaan siis ystäväni Jessica Häyhän kanssa suunniteltu nyt vuosi tämmöistä dokumenttisarjaa, joka keskittyy nimenomaan siihen, että mitä tapahtumatuottajat tekee työkseen, niin kuin ihan oikeasti. Me ollaan molemmat eri alojen tapahtumatuottajia ja nyt me ollaan ajateltu, että 2 viikkoa kun odotellaan vielä Yle Folkin päätöstä, että lähteekö ne messiin ja avustamaan tämän sarjan tekemistä, niin tämän parin viikon ajan te saatte tutustua meihin sarjan takana, eli tuottajiin tuottajien takana ja meidän elämään ja töihin ja kaikkeen. Mulle on tosi hassua höpötellä tälle seinälle, kun yleensä kameran takana on joku oikea ihminen, mutta musta tuntuu, että tästä tulee ihan kiva viikko, että me päästään ainakin Kotkaan ja pari kertaa Tampereelle tämän viikon aikana. Me pyydettiin teitä kysymyksiä sosiaalisessa mediassa ja niitä on tullut tosi hyvin. Lisääkin saa laittaa, mutta mä ajattelin, että aloitan tämän vlogiurani vastaamalla muutamaan näistä kysymyksistä. Ja tässä pitkin viikkoa sitten vastailen ehkä lisää ja jätän loput, eli kaikki vaikeimmat Jessicalle vastattavaksi, kun Jessica sitten pitää seuraavan viikon tätä videopäiväkirjaa. Mulla on tänään ollut itselläni teille tylsääkin tylsempi kotitoimistopäivä. Lähinnä siis on vastannut sähköposteihin ja kirjoittanut tarjouksia ja yrittänyt parannella mun snadisti kadonnutta ääntä huomista laulukeikkaa varten. Joten myös sen takia mä ajattelin, että jotta mulla on jotain fiksua sisältöä tähän videoon, niin käydään vähän näitä läpi. Täällä on semmoinen kysymys, että mihin te haluatte tällä ohjelmalla vaikuttaa? Se on hyvä kysymys. Vastaan nyt omasta puolestani, mutta me halutaan tehdä viihdyttävä, mutta kuitenkin informatiivinen dokumenttisarja työstä, joka on joka päivä erilaista ja varmaan jopa niin kuin kaikille hyvin erilaista työtä. Ja sen haasteista ja hauskoista hetkistä ja nimenomaan näyttää ihmisille, mitä kulisseissa tapahtuu, mitä kaikkea siellä voi tapahtua. Sitten täällä on liittyen mun omaan työskentelyyn. Mä teen tosi paljon kaikenlaista, mikä liittyy kulttuuriin ja esiintymiseen. Ja toki on sitten käynytkin kaikkea mahdollista. Seuraava kysymys on, että mihin et lähtisi mukaan mistään hinnasta? No on niitä aika paljon, vaikka yleensä sanon aina mieluummin, että kyllä kun ei. Mutta ehkä päällimmäisenä semmoinen, en mihinkään sellaiseen, mitä Suomessa on kyllä aika vähän, mutta en mihinkään sellaiseen, missä joku oikeasti kärsii. Siis sillai vähän vasten tahtoaan tai jotenkin niinku mihinkä semmoiseen överiprojektiin, tai en haluaisi antaa kasvojaani semmoisille asioille, mitä en itse hyväksy tai kestä. Eli semmoisiin juttuihin, mihin haluan lähteä mukaan, niin sellaisiin mennään. Ja sitten vielä kuumottavin töihin liittyvä tilanne, mikä on ollut. Mie kun näin tämän kysymyksen, niin mä ajattelin, että mun on pakko jakaa tämä tarina. Mun kaverit tietää, jaksaa sit muistutellakin, mutta kerrottako se nyt sit kaikille? Mie on onnistunut tuossa muutama kuukausi sitten takaperin. Olin lähdössä juontokeikalle Saariselälle, eli lensin Ivaloon. Ja siinä olin vielä 1,5 tuntia ennen koneeseen nousua kentällä. Tosi hyvissä ajoin aamulla ja katoin, että portti on muuttunut. Silleen, okei, no lähennettiin sitten sitä porttia ja tuun sinne alueelle sisään ja katson, että tuosta lähtee Ivalo ja suunnilleen sama aika. Se oli joku 5 minuutin ero. Niin tässähän siis kävi niin, että mä myöhästyin koneesta, koska yritin väärään Ivalon koneeseen. Ja vaikka mä oon sitä mieltä, että niin kuin hyvin suunniteltu on puoliksi tehty ja aina pitää varautua kaikkea ja tekniikka voi leviä, mitä tahansa voi tapahtua ja tärkeää on siinä kohtaa osata vaan sitten niin kuin reagoida oikein ja tuntee, että tyypit, kelle voi soittaa hädässä, niin
se oli kyllä sellainen oikeasti kuumottava tilanne, kun sä kuulet, että joo, että se kone on lähtenyt, tähän sulle ei ole lippua, kaikki Ivalon koneet on täynnä, en tiedä miksi, mutta niin kuin, et oikeasti siihen suoraan lähetykseen ei ole kovin montaa tuntia. Ja sä oot Helsinki-Vantaalla. Niin sit semmoinen epätoivon tuska ja kaikki siinä päällä. Juoksin asiakaspalveluun ja kalliikshan se kävi, mutta sain kun sainkin lipun siihen koneeseen, mihin olin pyrkinyt. Ja loppu hyvin, kaikki hyvin. Pääsin Saariselälle juontaa kisoja. Ja sellaisia juttuja. Huomenna aamulla lähdetään Kotkaan, katsoa mikä siellä on meininki. Lähdetään heittää hääkeikka.